Tällä kertaa elämänvirta on kuljettanut minut Pohjois-Pirkanmaalle, Ruovedelle, Susimäen Aarni-alueelle. Olen täällä joitakin kertoja käynyt lähinnä syyspuolella ja joskus kesälläkin, mutta nyt on pitkä aika edellisestä kerrasta. On oikeastaan ihana tulla tänne vastaanottamaan talvisempaa päivää, jotka ovat olleet aika niukkoja tänä talvena. Nyt on tällainen ehkä vähän toistakymmentä astetta pakkasta, kirkas auringonpaiste ja luntakin tuntuu olevan vähän enemmän kuin ympäröivillä alueilla etelämpänä tai jopa pohjoisempanakin. Sekin on hyvin paikallista tänä vuonna, miten paljon minnekin kertyy. Mutta mikä on se erikoisuus? Tänä vuonna on näin helmikuun alussakin hankikantoa. Pinnalla on ihan ohut sataneen pakkaslumen kerros, mutta sen alla on kantavaa hankea. Se on erittäin harvinainen ilmiö Etelä- ja Keski-Suomessa tähän aikaan. Pohjois-Suomesta puhumattakaan, siellähän ne hankiset ovat vasta enemmän kevätpuolella. Tässä ympärillä on lupaavasti erilaisia maapuita, syvemmälle vajonneina ja vähän enemmän koholla ja konkeloissa toisia puita vasten. Jonkin verran siirtolohkareita. Hyvin lupaava ympäristö sille, että näin talvellakin täältä voi jokunen hieno laji pilkistää esiin. Tuolta etäämmältä kiinnitin huomiota tällaiseen puukaksikkoon, toisiinsa kietoutuneisiin kuuseen ja mäntyyn. Sitten kun tulin tähän lähemmäksi, niin huomasin, että tuolla ylempänä männyn rungolla on jotakin erikoista. Siellä on hyvin paljon valunut kellertävää pihkaa. Varmasti sekä tämä mänty että kuusi ovat valuttaneet sitä pihkaa. Jotenkin siitä heräsi tällainen ihana ajatus toisiaan syleilevistä puista, eri puulajeista ja yleensäkin siitä luonnon yhteydessä, missä tässä, kun tämä kuusi on hangannut näillä oksillaan tätä männyn runkoa ja sieltä on vapautunut sitä pihkaa, on kulunut pois tuota kilpikaarnaa, niin myös se kuusi on valuttanut sitä omaa pihkaansa sille suojaksi, yhtynyt sen männyn pihkaan. Luonnossa näkee hyvin paljon tällaisia, missä eri puulajit kietoutuvat toisiinsa, ovat varmasti myös juuristoyhteydessä, missä niillä on yhteisiä juurisieniä. Ja tämä ihana syleilytilanne. Tässä tämä mänty on jonkin verran vanhempi kilpikaarnainen, mutta tällä kuusellakin on jo ikää, vaikka se ei kooltaan ole niin suuri. Senkin kuori alkaa olemaan vähän tuollaista kilpimäistä. Mutta en ole koskaan elämässäni vielä nähnyt mitään sellaista kohtaa, missä olisi noin paljon ollut tuollaista yhteistä pihkavalumaa. Thank you.
Nykyaikainen tarkempi tutkimus on paljastanut monista kasvi- ja sieniryhmistä sen, että niissä on sellaisia aineita, joilla voisi olla lääkinnällistä käyttöä, ainakin tulevaisuudessa. Sammaliakin on viime aikoina tutkittu siinä merkityksessä ja niistä on löydetty myös monia sellaisia merkittäviä aineita. Tässä haavanrungolla kasvaa runsaana sinänsä melko yleinen laji haapasuomusammal, mikä kuuluu tähän ryhmään. Haapasuomusammalta kasvaa paitsi haapojen rungoilla myös muiden suurten lehtipuiden rungoilla. Haapasuomusammal on ehkä yleisimmästä päästä näitä sellaisia lajeja, missä näitä tällaisia vaikuttavia aineita on. Tällä haapasuomusammalella esimerkiksi voisi olla käyttöä kipuja lievittävänä aineena. Haapasuomusammal kuuluu maksasammaliin, eli se ei ole niin selkeästi siitä erottuva niin kuin lehtisammaleet, mutta se kasvaa sillä tavalla suomumaisesti, limittäisesti kuin paanukatto tuossa haavan kuorella. Se ei tosiaankaan ulkone siitä kovin paljon, niin kuin lehtisammalille on tyypillistä, että ne ulkonevat enemmän, että tämä limittyy hyvin tiiviisti tuohon kuoren pintaan. Tällaisen ikikuusikon sisällä on myös välillä kumpareita, joissa on enemmän mäntyä, kilpikaarnaisia suuria mäntyjä tai sitten tällaisia keloutuneita, niin kuin tässä vierelläni. Keloutuneet männyt ovat erityisen hyviä kasvualustoja monille nuppi- ja neulajäkälille. Tämmöisen keloutuneen männyn rungolla saattaa kasvaa esimerkiksi silmällä pidettävä männyn nuppijäkälä. Se on hyvinkin tyypillinen tämmöisellä kelorungolla. Sen sijaan kelonuppijäkälä, toisin kuin nimi sanoo, on tavallisempi kuusen rungoilla. No, kuusihan saattaa myös välillä keloutua, mutta se on tavallisempi vanhoilla kuusilla. Susimäki koostuu metsänä noista notkelmien korpikuusikoista ja sitten joistain tasaisemmista kangasmetsän kuusikoista. Ja sitten on tällaisia kumpareita, kuten tässäkin, jossa seassa on paljon kilpikaarnamäntyjä ja keloja. Noissa korpikuusikoissa on sitten enemmän mukana myös haapaa ja koivuja. Ja sitten jonkin verran tähän metsään kuuluu myöskin vähän avoimempaa suoympäristöä. Mutta tämä on oikeastaan sellainen, tämä kokonaisuutena tämä metsä, hyvä läpileikkaus siitä, millaisia alkuperäiset luonnonmetsät ovat näillä seuduilla olleet. Rehevämmillä mailla ne ovat kuusivaltaisia ja samoin rehevämmillä suotyypillä eli korvissa ne ovat kuusivaltaisia. Pienellä lehtipuukatteella eli justiin haapa ja koivu ovat semmoisia lehtipuita, mitä sinne sitten suuriksi kasvaminakin sekaan ilmestyy. Kuinka ollakaan löytyy tämmöinen suurempi keloutuva kuusi, missä sitten on sitä keloneulajäkälääkin, mikä on se vaarantunut laji. Ja monia muita nuppia neulajäkäliä. Itse asiassa ihan hyvänäkin peitteenä löytyy tästä rungolta. Osa on paljon silmin nähtävissä ja osa on sitten niitä tällaisessa keloutuneessa kuusessa sitten löytyy. Täältä löytyy jonkin verran. Ei saa.
Onpa mukava hörpätä vähän kuumaa tässä talven sydämessä. Täällä tämmöisen kuusikkokorpinotkelman pohjalla. Liekopuulla istumassa ja näyttää olevan lukuisia pikkukuusia tuolla kauempana myös seuraamassa tätä toimitusta. Niin kuin tontun toimitusta monesti on seuraamassa. Tänä talvena jäänytkin aivan liian vähälle tällainen nautiskelu. Nyt on tosiaan olemassa se sydäntalven energia, se pysähtynyt rauhallinen energia, mikä antaa luonnon levätä siellä lumen alla ja pintatasolla myöskin rauhoittua, pysähtyä hetkeksi ennen kevään intensiivistä vaihetta. Toki tuolla hangen alla tapahtuu, sammalet ovat aloittaneet kasvunsa jo tammikuussa tällaisillakin alueilla, missä lunta on. Toki sitten, jos on paljasta maata näkyvissä, niin se voi konkreettisesti nähdäkin, että sammalikot ihan hehkuvat keltaisena tai vihreänä. Mutta hangenalla tapahtuu. Koskaanhan ei luonto ole pysähtyneessä tilassa sen kummemmin kuin me itsekään. Kaikki on jatkuvassa liikkeessä, virtaa eteenpäin. Tämmöinen pysähdys on vähän niin kuin suvanto joessa, purossa. Sinä aikana ehtii mietiskelemään jo tapahtunutta ja miettimään edessä olevaa, kunnes sitten tempautuu siihen nopeampaan ajanvirtaan, antaa sen viedä mennessään. Näin yölähdyksen toisesta todellisuudesta ja seurasi energeettistä kutsua tälle paikalle.
huomasin täyden kuun nousseen taivaalle. Tuli heti mieleeni tämän ajan symboli, feminiinisen vapauden airut, lilit, feminiininen alkuenergia, joka vaikuttaa tässä maailmassa tällä hetkellä paljon, muuttaa asioita, vie eteenpäin, vapauttaa sen vanhan vallasta, missä ihmiskuntakin on pitkän ajan ollut. Luonnossa on aina ollut se vapaus, niin feminiininen kuin maskuliininenkin, mutta ihmisten ilmoilla se on kadonnut. Ihminen on erkaantunut luonnosta ja kadottanut sen alkuyhteytensä. Kuu symboloi myös sitä Lilitin alkuvoimaista energiaa. Kuu on nähty usein feminiinisenä olentona, aurinko maskuliinisena. Ehkä ne luonteeltaan energeettisesti näin ovatkin. Kaikkihan lopulta yhtyy toisiinsa, mutta kuu edustaa sen feminiinisen tiettyä puolta. Lilit on olento, joka on ilmestynyt minulle jo lapsesta saakka. Olen nähnyt sen jo aivan pienenä, seurannut sitä kaunista, eräällä tavalla metsänneitomaista hahmoa, joka opastaa voimakkaille paikoille luonnon syvyyksiin. Olen ollut sen luona, koskettanut sitä, istunut sen sylissä, ollut sen energiapiirissä. Vähän myöhemmin se on kadonnut jonnekin. Olen nähnyt siitä vain häivähdyksiä, kaivannut sitä yhteyttä, mikä lapsena oli. Odottanut sitä aikaa, jolloin voisin kohdata sen uudelleen, konkreettisemmin, voimallisemmin, ottaa sen energian itseeni. Alkaa käyttämään sitä omassa tehtävässäni. Ja nyt jotenkin olemme tulleet sen syvimmän äärelle. Olen kohdannut sen jälleen, alkanut tuntemaan sen voiman itsessäni, sen hehkuvan, väreilevän, punaisen, vaaleanpunaisen energian. Sen, joka tanssii täällä luonnon syvyyksissä, välähtää esiin jostain metsän komerosta, syvemmältä kujalta, johdattaa kokemaan, johdattaa luonnonhenkien pariin. Se on yhdistävä energia syvemmän todellisuuden ja tämän todellisuuden välillä. Ja se tuo luonnon lähemmäksi ihmistä, se alkuvoimainen energia. Ja nyt juuri tässä täyden kuun valossa tunnen taas eräänlaisen uuden sisäisen avautumisen itsessäni. Sillä on edessä paljon avautumisia ja paljon irtipäästämisiä, jotta se yhä vapaammin ja vapaammin saa virrata. Tulipa tässä täyden kuun loistossa ja Lilit-energian syleilyssä sellainen metsänpeitto noin 14 vuoden takaa mieleeni, joka tapahtui Etelä-Kuusamossa. Olimme tulistelemassa siinä pimeässä yössä. Ehkä pakkastakin oli suurin piirtein saman verran kuin tällä hetkellä. Ja lunta oli myöskin ehkä saman verran suurin piirtein, mutta hankikantoa ei ollut niin kuin nyt. Mutta jollain tavalla oli hyvin samantyyppinen tilanne. Se ei ollut kylläkään helmikuu, se oli marraskuun loppupuolta. Mutta jotenkin se muistutti tätä olosuhteelta hyvin paljon se lähtötilanne. Tulistelimme siinä tervastulilla ja sitten oikeastaan se kokemus alkoi sillä, että sieltä kuului jostain etäämältä ilveksen mouruamista. Se ei ollut ilmaissut itseään hetki sitten millään tavalla, mutta se mouruaminen yhtäkkiä alkoi kuin tyhjästä. Se pysyi sillä samalla etäisyydellä, ei tullut lähemmäksi eikä vetäytynyt kauemmaksikaan, mutta mourusi siinä kovalla äänellä aikansa ja sitten lopetti. Sen jälkeen tuli ihan hiljaista ja mekin olimme siinä hiljaa. Sitten mä katsoin toiseen suuntaan, kun mistä se ilveksen ääni oli tullut, niin minä huomasin siellä valtavan suuren hautausmaan.
loistavia ristejä silmän kantamattomiin. Ja sen hautausmaan etulaidalla, molemmin puolin sitä hautausmaata, oli kaksi hahmoa. Ja samoin siellä hautausmaan takalaidalla, siellä jossain kaukaisuudessa, oli kaksi hahmoa kumartuneena vasemman etujalkansa varaan. Ja toinen käsi poskella tietynlaiseen asentoon. Katselin ihmeissäni sitä hautausmaata, jonka jokainen risti näytti kuin kullatulta tai jalokivin koristellulta, jollain tavalla erityisen hehkuvalta. En ensin ymmärtänyt sitä näkemääni. Ajattelin sen vain jonkinlaiseksi takaumaksi menneisyyteen, kunnes sitten mulla yhtäkkiä tuli välähdys. Nehän edustivat minun elämiäni, koko sitä elämäketjua. Jokainen risti näytti minun jonkin elämäni. En tiedä, mitä kaikkea niihin kätkeytyi, mitä kussakin haudassa oli, mutta siinä näytettiin väläys siitä, mitä taustalla on. En tarkoita, että kaikki olisivat olleet ihmiselämiä. Ne saattoivat olla elämiä missä tahansa muodossa, mutta se symbolisesti näytettiin tällaisessa hautausmaa muodossa. Ja eritoten se oli erittäin hyvää symboliikkaa sen paikan metsän peittoon, koska sen paikan nimi oli Karsikko. Ja Karsikkohan tarkoitti tämmöistä usein kuusta, joka oli toiselta puolelta karsittu. Se oli se ihmisten maailman raja. Ja sitten sieltä karsimattomalta puolelta oli se vainanien maailma, eli Tuonela. Se laitettiin jollekin hautausmaareitin varrelle kohtaan, missä Tuonelan raja ja elävien maailman raja sijaitsi. Se, että ihminen karsii puun toiselta puolelta, edustaa siinä kokonaisuudessa sitä, että se on ihmisen hallitsemassa maailmassa. Aivan niin kuin metsänpeitto on poissa ihmisen hallinnasta, on villi ja vapaa. Ja siinä mielessä ehkä tämä kertomus metsänpeitosta tai kokemus metsänpeitosta sopii juuri tähän tunteeseen täydenkuun valossa. Ja villin feminiinisen energian kosketuksessa. Lilitin loisteessa. Nyt voi sanoa, että on tässäkin talvessa kohdannut sen talvisen, nimenomaan tähän helmikuun alkuun liittyvän hengen energian. Sen oikeastaan, mistä sitten pikkuhiljaa siirrytään siihen talvenselän taittumiseen, josta seuraa se kevätvirtaus. Pitkään jo tuntui, että tänä talvena sitä ei pääse ollenkaan kohtaamaan, oli sen verran paljon niitä keväisiä energioita. Ja tämäkin on vain oikeastaan tämmöinen pieni kupla tässä kokonaisuuden sisällä. Edelleen tämän hetken jälkeen varmasti virtaavat, jatkuvat ne nopeat eteenpäin vievät energiat. Mutta tähän hetkeen annettiin maistaa sitä vanhaa talvea, vähän sanoisinko ikiaikaista talvea. Sitä hetkeä, mikä on jotenkin omaan sieluun kasvanut, syöpynyt syvälle. Siinä on se juuri tietynlainen kimmellys hangella, mistä se on nimensä saanutkin helmikuu, kuin helmiä hangen pinnalla. Ja vielä tämä poikkeuksellinen hetki, että täällä todella on hankikantokin, mikä on epätyypillistä. Yleensä se helmikuinen kimmellys on vain siinä pehmeällä lumella kimmeltäviä kirkkaita tähtiä. Helmikuisen hangen tähdet ja öinen tähti taivassa. Siinä on jokin sellainen ikiaikainen kauas vievä muisto. Ne ovat tällaisia muistoja, kokemuksia, joihin aina mielellään jokaisen vuoden kierrossa palaa. Ja on ihana palata niihin edes yhtenä hetkenä, yhtenä päivänä. Ja tämmöisessä ikimetsässä hän pääsee aina syvemmälle kokemaan sitä. Että jos sen saman hetki kokisi jossain rakennetussa ihmisten ympäristössä, se ei tuntuisi ollenkaan samalla. Täällä on ikiaikaisessa tilassa, metsänpeiton tilassa, missä ei ole aikaa eikä ulottuvuuksia.
Kaikki epäolennainen katoaa ympäriltä ja on vain se tila ja se hetki, missä tällä hetkellä sijaitsee.